Huomenta. Eilisiltana tehtiin sellainen suunnitelman muutos, että eipä grillatakaan, vaan puretaan koko leiri ja lähdetään tuohon leirintäalueen ravintolaan syömään. Nyt aamun tunteena voin sanoa, että ratkaisu oli täysin oikea. 2 aikaan yöllä alkoi taas ihan järjetön ukkonen ja sade. Sitä vettä tuli taivaan täydeltä tunnin verran. Piti laittaa valoja päälle ja tulla katsoa, mikä toi meidän liukuoven ylälainan tilanne on. Ihan pikkusen sellainen 1 noro. Sieltä tuli sitä vettä, mutta se sateen määrä oli jotain ihan tolkutonta. Naapurin Karthago on vielä tuossa parkissa, että jos ehditään nähdä heitä ennen kuin tästä itse lähdetään liikkeelle, niin täytyy kysästä, että miten teillä kävi nytten noitten kattoluukkujen kanssa. Tuossa 2-3 aamuyöstä oltiin hereillä ja nautittiin valoshowsta kattoikkunoiden kautta. Oli kyllä melkoista mäiskettä, mutta kyllä se sen jälkeen nukutti vielä ihan hyvin. No, kosteus on melkoinen ja varmaan ilman tuommoista sadettakin, niin totta kai noi etu- ja sivuikkunat huurtuu. Meillä on tässä autossa Webasto. Lämmitykseen niin me on testattu Webaston Lüftung, eli tuuletustoimintoa. No se toimii ehkä kaikista kivoiten iltaisin, kun autossa on kuuma, niin avataan nuo luukut ja silloin laitetaan se tuuletusasento tuohon päälle, niin se kyllä tuntuu, että se sitten niin kuin raikastaa tätä sisäilmaa, kun se auttaa liikuttelemaan ilmaa täällä. No nyt tänä aamuna lyötiin lämmitystoiminto päälle, että tekisikö se jotain ton huurtumisen kanssa. Lämmintä tulee kyllä, ei siinä, mutta ikkunat on ihan yhtä huurussa, et ei muuta kuin mikrohuituliinat kouraan ja lähdetään kuivaamaan ikkunoita. Nyt tässä odotellaan, että täällä niin sanotusti tämä leirintäalue heräisi. Kello ei ole vielä 8, että ruvetaan näihin aamutoimiin. Eli meidän elämän ensimmäinen kempsan tyhjennys on vastassa. Aloitetaan sillä ja sitten tietysti ennen liikkeelle lähtöä viedään roskat pois ja kierrätyskamat pois. Ja virkattiinpa tuossa eilisiltana vielä tämmöinen checklista ennen liikkeelle lähtöä, että ei tule mitään hazardeja, kaikki luukut kiinni, kaikki tavarat pois pöydiltä, Webaston toi ulkokansi kiinni. Joo, ja sitten tosiaan kun ajetaan tonne gateille, että tyhjennetään vielä nuo harmaat vedet ja otetaan vettä tankkiin. Ja totta kai, jos mä nyt en muistanut sanoa, niin toi sähköjohto. Elikkä vielä on hetki aikaa tässä juoda kahvia ja sitten ruvetaan hommiin ja siitä sitten kaupan kautta kohti uusia maisemia. 2 kärpästä yhdellä iskulla, eli obista haettiin vähän lisää rättejä, tai siis mikrokuituliinoja, niitä tuntuu tarvitsevan kaikkialla. Kun esimerkiksi purettiin sähköjä, niin siellähän oli rapaa roiskunut aika tavalla. Saatiin auto tänne hyvin parkkiin, koska ollaan aikaisin liikkeellä. Ja samassa ostoskompleksissa löydettiin myös ruokakauppa. Ei olisi ollut meidän ykkösvalinta, mutta mitäpä siinä löydettiin safkaa, nyt kamat kyytiin ja nokka kohti Gottardoa. Onko tämä jonotus tässä jo merkki tulevasta, kun mennään sinne Gottardoon? No toivottavasti ei. Navigaattori näyttää ihan kohtuullista aikaa, alle 40 minuuttia pitäisi olla se tunnelista läpimeno. Kammottavasta sateesta huolimatta tänne Ticinoon on suorastaan ihan todella lämmin päivä. Että ei muuta kuin brillet päähän ja matka jatkuu.
Ja onpa kerrassaan miellyttävää tämä matkanteko nyt, kun ei tuo kaasupoltinten kansi koko ajan kilkata. Sinnehän me työnnettiin Aldista ostettu astiapyyhe väliin ihan sieltä saranoista alkaen, koska se kilkatus ilmeisesti tulee siitä, että se ei ole ihan oikein kohdallaan se lasikansi siinä. Ja työkalujen vähäisyydestä johtuen emme pysty sille itse tekemään nyt mitään. Obin reissu tehtiin nyt tosiaan hankkiaksemme lisää näitä mikrokuituliinoja. Ostettiin myös sellaista lasinpuhdistussuihketta, kun ikkunatkin on melkoisessa ravassa. Se ei ole onneksi meidän muureen auton palautessa. He hoitaa ulkopuolen pesun, mutta oli ajatuksena, että putsataan kyllä ikkunatkin joka puolelta. Noihan on melkoiset kikkakolmoset kun tässä ei ole niitä Ramenfenster, mä en nyt yhtään tiedä mikä se on suomeksi. Mutta joka tapauksessa meidän kaikki ikkunat on sellaisia vähän ulkonevia. Ja niissä on kyllä kunnon karavaanimuovista sitten kaikki sulkimet, niin niitä kun yrittää rassata, oli se sitten kiinni tai auki, niin tuntuu, että koko ajan vaan niin kuin jotenkin osuu niihin laseihin, niin me putsataan ne sitten lähtiessämme. Yksi hankinta Obista oli tämmönen dedikoitu biojäteastia, mutta kuten mainitsin, matkanteko on nyt lepposaa, ei koko ajan kilkata eikä kolkata, ja ilmeisesti tehtiin hyvää työtä myös siinä, kuinka sitten pakattiin kaikki aamulla ennen kuin lähdettiin liikkeelle, joten taas sellainen yksi onnistumisen kokemus. Nyt ollaankin sitten saavutettu jonon pää. Tossa oli tauluissa, että Gotthardon läpimenoaika 80 minuuttia. Ei siis tunnelin päätä vielä näy, et en osaa tästä sanoa, että kuinka kaukana ollaan. Navigaattorin mielestä tästä jonotuksesta tulisi 22 minuuttia lisäaikaa. No sehän on ihan peanuts, ei haittaa yhtään. Tuolla aikaisemmin oli tää valintatehtävä San Gottardo tai San Bernardino. Siinä oli jollakin bulgarialaisella kuljettajalla vissiin sellaista hahmottamisvaikeutta ja ihan viime hetkillä sitten sulkuviivan yli tulikin sitten sieltä Bernardinon kaistalta takaisin Gottardolle vieville kaistoille, luonnollisesti ilman vilkkua meidän eteen. Ei siinä kuinkaan käynyt, mutta ainahan näitä töhöjä löytyy. Nyt kun me tässä jonossa kihnutellaan kohti tunnelin suuta, niin nyt löytyy. No onhan se ollut koko ajan, mutta nyt se niinku korostuu tämä yksi merkittävä puute tässä ajoneuvossa, nimittäin distanssikontrollin puute. Kun on tottunut omassa autossa siihen, että painat nappia ja se lukee nuo liikennemerkit ja pitää etäisyyden, niin onhan tää nyt vähän rasittavaa olla ilman. Okei, toi meidän pohjoiseen päin tuleva jonotus ei ollut mitään verrattuna siihen, mitä näillä on. Siis näitä on ollut kilometrikaupalla ja vieläkään ei näy jonon päätä. Jono on myöskin täysin seis, että me nyt sentään pikkusen liikuttiin koko ajan eteenpäin. Katsotaan näkyykö jonon päätä vieläkään ennen kuin me mennään tuohon tunneliin. Eipä näy. Kyllähän se aurinko jäi nyt sinne Alppien eteläpuolelle. Mutta ei se mitään. Katsoin justiin säätiedotusta meidän seuraavaan kohteeseen ja semmoista 20 astetta. Se on ihan kivaa vaihtelua. Kyllä tuolla olikin lämmin ja iltaisin tuskailtiin, miten saadaan tätä torppaa viilennettyä. Mutta tunti vielä matkaa. Sitten nähdään, millainen on meidän seuraava majapaikkamme.
nyt meillä onkin sitten vastassa liikenneonnettomuus. Ollaan siis tunnelissa ja kaikki liikenne ohjattiin tähän vasemmanpuoleiselle kaistalle. Vielä on vähän epäselvää, että onko se accidentti tapahtunut täällä tunnelissa vai vasta sen jälkeen, mutta seurataanpa tilannetta ja noudatetaan ohjeita. Täällä tää nyt on. Onko sitten enemmän ollut tekninen keskeytys kuin onnettomuus? Me ollaan nyt saavuttu meidän seuraavan yön majapaikkaan. Tämä mun edessä oleva rakennus on osa pakettia. Me saatiin avaimet tonne. Siellä on ruokapöytä ja pikkuinen kamina. Ja onhan täältä tää näköala aika huikee. Me ollaan Luzernin kantonissa ja tää paikka on siis ostettavissa nomadi.camp-sivuston kautta. Tuolla me tavattiin tää perhe, kenen maatilan tiluksilla me ollaan. Toivottivat meidät tervetulleeksi, antoivat avaimen myös polttopuuvarastoon. Eli meillä on tässä mahdollisuus sitten tehdä illemmalla tulet ja tää upea maisema jatkuu ja jatkuu. Ja sitten kun me käännytään tonne autolle päin, mehän ollaan tällaisen suuren puun alla. Ja täytyy kyllä sanoa, että on melkoisen kiva spotti. Tähän me laitettiin taas leiri pystyyn ja laitettiin sisällä tavarat paikoilleen. Niin mitäpä tässä sitten muuta kuin istahtaa tähän miellyttävään verkkotuoliin, laittaa selkänojaa vähän taaksepäin ja nauttii maisemista. Nyt kun tämä meidän rolle on jotenkuten esiteltävässä kunnossa, niin tehdään pieni kierros tonne sisätiloihin myös. Elikkä liukuovi, kuten Fiat Ducatossa voi olettaa. Lähdetään liikkeelle tästä kabiinista. Fiat Ducatohan se on. Ei mitään mullistavaa. Nahkapenkit. Joo, ihan kiva lisä. No sitten löytyy tämä, olisiko tämä nyt sitten oleskelu- ja ruokailuryhmä. Mä en ymmärrä, minkä takia 2 hengen autoon tarvitaan 4 turvavyöpaikkaa. Vähempikin riittäisi. Mutta ei mun tarvitse kaikkea ymmärtääkään. Yksi erityinen pointti, minkä takia me haluttiin tämä Roller Team testiin, on tämä pöytäratkaisu. Eli tämä pöytä taittuu. Tämä pala täältä saataisiin käännettyä vielä tähän lisää osaksi. Ei olla muuten tarvittu. Ja pöytä liikkuu sivusuunnassa. Nyt sitä on otettu tänne eteenpäin, kun auto on parkissa, niin ei tarvita tuonne kuskin penkin taakse sen enempää tilaa. Ja sitten on vuorossa meidän kompaktikeittiömme, 1 yläkaappi, jääkaappi, tiskiallas, täällä alla olisi 2 kaasupoltinta, 3 todella hyvin tavaraa vetävää laatikkoa ja tuolla jääkaapin alla on myöskin erittäin mukiin menevä säilytystila. Jos itse saisin päättää, laittaisin siihen vielä välihyllyn, mutta senhän pystyy itse sinne konfaamaan. Sitten meiltä löytyy WC ja suihku. Kyllä täällä puun katveissa on ihmisen hyvä olla.
Meille sattui vähän pilvinen tää ilta, mutta sepä ei haittaa mitään, koska aurinkoa on kyllä saatu siellä Tessiinissä. Nyt on viritetty tuohon tulet, elikkä tänään vuorossa on luonnollisesti näitten Victorinoxin makkaratikkujen testaus. Laitetaan tuohon pikkuseen kaasugrilliin vielä rösti tulemaan. Ja tosta otettiin testiin Tessiinistä tullessa vielä tommonen sipulikonfiitti. Katsotaanhan miten se sopii tähän joukkoon. Saatiin tänne oikein mukava ilta-aurinkokin, kun tossa paistettiin hiilloksella makkaraa näillä Victorinoxin teleskooppitikuilla. Olivat muuten erittäin hyvät siihen hommaan. Ja lautaselta löytyy chipolaattaa, röstiperunaa. Täällä on tätä tessiiniläistä sipulikonfittia. Ja meinasin ihan unohtua. Oikein ihana kesäinen salatti. Siinä on nyt mantovaunumelonia, kurkkua, pensasmustikkaa, fetaa ja tuoretta basilikaa, minttua, oliiviöljyä ja vähän muita mausteita. Ja tällä lautasella oikeinkin perinteinen servelä. Enku ettee, eli hyvää ruokahalua!